Moikka nyt taas! Mulla on uusi tyyppi, jonka nimi on Toffeedok. Ja mä kuvaan tällä nyt lahjan avausta. Ja nämä kaikki lahjat on vähän niin kuin nyt mun omilta tyypeiltä. En ole varma, onko nyt kukaan muu antanut. Onniksöpöltä. Hauskat noi käsituksut. Niin mä en nyt niin kun näytä näitä mun tyyppejä, näitä profiileja. Että saatte ihan itse käydä kattoon ne, jos haluatte. Niin nähdä profiilit. Ja mulla on 30 lahjaa. Ja en muista mitä kaikki on saanut, tai en ole varma. Mutta aika paljon kaikkea. Ja useimmiten nämä useammat pitäisi olla vaatteet. Ja se on aika sepä. Vaikka se nyt onkin aika sekavan näköinen, niin... Joo, niin mä en näytä näitä tyyppejä, kun ei tässä ole kuvaa mun tyyppejä. Tuolla on näitä lahjoja ilmeisesti. Roskasuussa. Se on niin ärsyttävää, kun joku niinku sanoo, että sun video on ihan hirveä, hyi sun ääni, sä oot ihan kauhea. Siis mä oon kehunut useimpia teistä. Mulla tulee niinku pelkkää näitä negatiivisia tai negoja niinku. En mä osaa sanoa. Mä en edes tiedä mikä negatiivinen tarkoittaa, joten älkää tulko sitten puhumaan minulle mitään pahoja tästä äskeisestä. Juu, elikäs. Ja sit lopussa tulee varmaan sit vähän sellaisia juttuja. Niin sellaisiahan ostolla ja semmosia, tai en mä pääse ostolle vielä tällä tyypillä, mutta sellaitteita artintekoisia, tai sellaitteita vois tänään tehdä artintekovideon. Hyvänen aika. Mikä muhun on tullut? Mä sanon ihan vääriä sanoja, mitä mun ei pitäisi sanoa. Haluan selityksen. Siis mä loppasin tuolla mun Saksan päiväkoiratyypillä, niin mä tein tän Toffeedok-käyttäjän. Niin nyt tälle tuli niinku näitä vaatteita, mitä mä en niinku käytä, koska mä en käy sillä tyypillä. Ja semmoista. Niin mä niinku hylkäsin sen tyypin. Ja silleen, koska en mä käytä sitä. Ja se oli ihan turhaa niin pitää tommonen outo tyyppi, mitä on tuolla enää vaatteissa. Mutta mä näytän ennen kuin mä lopetan tämän videon, tai mä näytän nämä tyypit, millä mä annoin näitä vaatteita. Eli siis saadut. Yksi tyyppi oli tää oli tää tyhmä Saksan paimenkoira, millä mä loppasin. Mä halusin vaan laittaa läpällä tohon proffaan, että XDD tää asu, koska sille jäi jotain vaatteita, mitä mä annan huomenna. Tässä, vaikka nyt tässä on tämmönen yksi tyyppi. Diana, oi kakka. Niin, Diana C89. Sori kun mä puhun vähän rumia, tai noita vähän, mikä ei kuulu lapsille, eli noita kakkasanoja. Mutta mun vaan lipsahti toi. Mä en kyllä ois halunnut. Miksi sä ei nyt tarkenna? Tarkenna nyt se helvettoki. Pidota pikselimössöä. Anti olla, tossa on toi helledog. Ja semmoista, mutta nyt mä vaihan vaatteet, sitten tehdään jotain kivaa movessa. En tiedä mitä, joten mä mietin sen nopeeta. Vaihan vaatteen, en huomannut nyt kyllä kukaan antoi niin mun, että mä oon 6. levulla. Pikkuveli tuli kotiin, eli tää on ihan hirveetä. Pitää lopettaa video. Mä suunnittelen sitten, että tekisiks mä tänään saatteen arttivideon. Että mä teen artin, joten moikka!